katsastin. Katsasta halvemmalla. Klikkaa plus.fi ja varaa aika. Plus katsastus. Yhteistyössä. Tervetuloa Kukko Hulttuun täyteisen lehdistötilaisuuteen. Ottelu päättyi kotijoukkojen 3-2 voittoon jatkoajalla. Aloittaa VS-joukkojen päävalmentaja Jyrki Ahon kommenteilla ottelusta. Kiitoksia. Joo, tosiaan. Tähän miettii pientä kuvaa ja isoa kuvaa ja isossa kuvassa, niin kaksi kovaa taistelupeliä rykästiin tuohon eilen Kärppiä vastaan. Sitä on kovaa peliä sitten nyt sitten Lukkoa vastaan. Ansaitusti on siellä piikki paikalla, kyllä niin kuin ensimmäinen erä oltiin ihan hyvin vielä niin pelissäkin, toisen erään sitten niin Lukko lisäsi vielä pikkasen ryhmistä tonne niin kuin maalien eteen, ja siinä niin kuin oli pikkasen hävittiin siinä kovuudessa, että siellä on kovia jätkiä menemään sinne ja vääntämään sinne itteensä, että siinä mielessä niin Lukko kyllä ansaitsi voittonsa tänään tuossa pelissä, ja tietysti sitten kuitenkin meilläkin oli ne omat oljenkortemme, ja tämä on tämmöistä peliä, että vaikka toinen olisi pikkasen edellä siinä pelillisesti, niin sitten kun siinä pelissä pystyy roikkuun mukaan, niin se on mahdollista jotakin saada. Ja lähelle päästiin 3 pistettä. Pienet asiathan sen siinä lopussa sitten ratkaisi niin kuin aina jääkiekkopelissä. Että muutama huono valinta ja peli oli 2-2. Sitten oma hetki siinä jatkoajalla ja vastahyökkäyksestä sitten vastustajalla oma hetki, ja he käytti sen hyväksi, että kova on kyllä tuo Lukko-nippu, ja siinä sitä täytyy kyllä ihailla sitä, että miten nuukot itseensä lyö likoon tuolla. Että. Ja täytyy ihailla kyllä oman joukkueenkin, meilläkin on kaikenlaista tässä sattunut ja tapahtunut, niin kyllä niin kuin tyytyväinen pitää siihen taisteluilmeeseen ja siihen repimiseen tässä kahdessa pelissä olla. Kiitoksia kotijoukkueen päävalmentaja Risto Ruffaa, onnittelut voitosta, kommentit. No joo, tämmönen normaali arki keskiviikkopeli, niin kyllähän siitä kehkeytyy niin tarinallisesti ja pelillisesti aikamoinen näytelmä, että eilistä peliä katsottiin tuossa valmennuksen kanssa ja epäiltiin vähän tästä luihusta touhusta tai plussia, että ne yrittää ihan täyttää. Sitä kyllä meilläkin oli puhetta ennen peliä. Ja mä en ole ihan tyytyväinen siihen alkuun, miten se meni. Että, sitten taas loppua kohden, niin viimeinen erä, että me pakotetaan 21 torjuntaa vastustajan maalivahtia, että siinä ei kuitenkaan niin kuin koko aikaa pelata ylivoimaa. Se on kyllä kova voimannäyttö siitä, että kyllä sitä himo on sitten tuolla meidänkin puseossa. Ja kyllä kova krediitti koko vastustajan porukalle. Kyllä ihan jokainen sentti johtia ansaitsee. Mutta tänään jaksettiin, että sehän se on se, että joskus, jos se seisoo, niin se seisoo sitten lopussa. Se kiitos.